No niin. Vittu oli niin kuuma, niin piti laittaa vähän isompi hattu ensinnäkin. Ja minä olen nyt lempäällä, se Niilo lähti kotiin. Ja Niilo lähti kotiin ja täällä on vene nytte. Alumacraftin Jonboat. Mikä se on se malli? 148? 1448. 1448 on tämä malli. Se on 4,3 metriä pitkä ja 1,8 leveä. Eli siinä on, sitä ei varmaankaan, itse en ainakaan videosta, niin sitä ei erota videosta sillä sitä levyttä tuossa. Ei erota kyllä. Tää niin se venne niin kuin todellista kokkoa. Että ei kyllä, sit kun tää paikapää tulee, niin huomaa kuinka. Että tämä on niin kuin huomattavasti nyt isompi mitä mulla oli se edellinen aluvene. Ja tämä keulatasokki on tässä tämä heittotaso, niin todella iso. Oh, siinä pystyy metri pitkä. Siinä se on metri pitkä ainakin, se pystyy seisomaan ja sitten on kunnon säälitys, sinne sopii tavarata kuule, että myrsky kääpi. Ja minähän mietin ensin, että minä en mennessä halua tätä keskipenkkiä, mutta tässä ei haettu, kun tässä on tilloa silti hyvin, vaikka siinä on tuo keskipenkki. Tuo keskipenkin plussa on nyt tuo säälityslaatikko, mihinkä saa todella paljon sitä tavarata. Ja tällä sitä lähdetään sitten kautteen. 5 vuoden runkotakkuu tuli tälle ja siinä on pakasta vetty sitten Merkuri 6-heppanen nelitahtikone, että ja tämä venehän ei paina kuin 129 kiloa, että tuo 6-heppanen liikuttelee sitä ihan helposti. Kyllä, ei ja mitään ongelmaa. Ja sitten varsinkin kun minä yksin kalastan, niin yksin kalastan ja järvellä sun muuta, niin ei minä tarvitse, minä pari kautta ajoin 20 heppasella, niin isolla koneella ei ole mulle edes tarvetta. Mutta sitten tähän pystyy, jos tarve tullut, niin 25 heppa asti, niin päivittämään sitä isontamaan tätä konetta. Että Mutta tämä kaveri on ainakin semmoinen sanonut, että se on pienruokainen. Että ei semmoinen vene ja veneen hintahan on 4995, eikö lunnea? Kyllä, 4990. 4990 ja konehan on sinne jossain tonnin paakurallahan se on. Näin. Mutta semmoisella se tosiaan tarrotuksen kautta sitten kääpi, mutta voi olla, että huomenna soittelen sitten, kyselen tuolta tarrotuksesta, miten niillä aikataulu on, että jos ne ei ihan heti sitä jouva, niin kyllä sillä meni vesille ensi viikolla sitten siihen Lähijärvelle heti, mikä on sulainen lähettää, niin koettelemaan, että siinä pitäisi ne kaikuluot tätä lyödä kiinni ja tuollahan mulla oli tosiaan aatossa se anturiteline jo valaaminen ja näin. Niin. Tämmöisellä setillä lähdetään sitten tähän kautta. Ei muuta kuin. Ja Ruthless Fishingiltä tosiaan tältä mieheltä niin voi sitten kysellä. Kyllä. Että näitä venneitä on vaikka minkälaisia, on isoja, pieniä. Näitä löytyy kaiken kokoisia ja näköisiä. Tää 1448 MB, niin tää potun vene on pienellä V-pohjalla ja terävällä kulmalla. Se ero on sen verran normi onboatista. Normi onboatissa ei oo V-kulmaa, mutta potuveneessä on. Joo. Kyllä. Mutta ei mitään. Joonaksen kautta voi sitten kysellä, jos tulla tarvetta venneelle, niin löytyy monen tarpeessa. Tai ei mitään, lopetellaan näihin kuvia tunnelmia täältä tähän.